Videomies tässä ja Smash Road ja mulla on täällä 2 legendaa ja tietysti tässä on Flipperi ja tankki. Mutta vedetään täällä tankilla, niin ainakin aloitetaan alkuun aika yhtä hyviä autoja. Mutta kuitenkin jatketaan siis pelivideoita, tää on mun toinen pelivideo ja eka tuli siis Akadiosta tulee vielä lisää videoita. Tässä nyt vedetään ainakin Smash Roadia vedetään tässä ja sitten vedetään Smash Roadin jälkeen ehkä tässä videossa vielä Soccerollia, mutta sitä ei voi tietää. Ja nyt viedään poliiseja. Nyt viedään poliiseja sillä. No. Mutta se on välttämätöntä, että jos mun videosta tykkää, niin sitten laittaa, mistä laittamassa, tai siis menee laittaa liikkeen tonne videon jälkeen sitten, jos tykkää. Jos ei tykkää, sitten laittaa dislike. Sillä mitään sillä väliä. Oma mielipide on aina kansanperin ollut jo vuosikausia. Ja siksi tankkikin kaatuu suoraan bensarekkaan. Noin. Ja joo. Saan nyt free giftin ja jos tulisi paljon, niin noin 127 maukosta tulee massia. Ja sitten saadaan uusi auto. Kaikki toivoo legendaa. Kaikkien on toivottava legendaa. Kun siellä tulee legenda. Buu! Mr. Mini. No varmaan veti tääkin on maailman paras auto varmaan mitä on tullut sitten vuoden 1983. Mutta tämä ei kyllä edes viiti testata, koska hyvä toi ei kuitenkaan. Eli joo, minkäs vedetään sitten Flipperillä. Vedettiin yksi toinen, vedetään sitten Flipperillä. Eiku mikä toi olisi ton nimi Flipper, eiku mikä. Ihan sama mikä ton nimi tulikaan, mutta kuitenkin. Tällä vedetään. No. Otetaan tosta auraan tollanen auto ja sitten tää lentää, mutta ei kuollut. Ei kuollut tällä kertaa nyt. Sinne menet vielä siitä välistä, ei sitten. Menet nyt siitä välistä, ei kun sä menet tuolta. Noin, kato ne autot oli. Ja sitten tuolla on massia taas, kun pullolla on tuolla noin, no, kyllä. Tulee paljon mainean päivä. Ja sitten tullut vuoden 1982. Siinä ai. No niin, nyt siitä sitten. Noin, poliisit lentää. Poliisit saa vähän kyytiä, niin silloin ollaan aina jos. Ja jälleen rahaa, no. Poliisiasema. Meillä häirittää poliisit. Tää oli ihan fun! Siis, lentää maan alle toi auto, ei se haittaa. Varmastikaan siinä. Nyt vedetään sillä vauhdilla. Nyt me vedän tota keskilinjaa, ne ei tuu ketään eteen. No kyllä siihen valitettavasti tulee joku törppö eteen. Noin, sitä pari poliisia. Nyt menet siihen keskilinjalle. Noin, sitä massia saadaan ja ketään ei. No niin, mitä vitsia, mä on aika monta ja rahaa tässä. Ja nyt siitä noin, ja kato tästä vasta tulee. Oi hyvä. Käänny! Noin. Sitten siitä massia. Mullahan on jo uusi auto saatavana. Ja siitä tulee legenda. Minun 3. legenda, niin olen aivan varma siitä. Tai en mä ole varma, mutta mä veikkaan. Musta. Viimeinen kerta sitten kun pidätitte mut. Nyt tulee ne jokainen. Muuten legenda, se on muuten. Lähellä, että se on sellainen auto, mikä mulla on jo.
kiinnosta niinku pätkän vertaa tällä teet asiat nyt niinku. Voi. Tullatte miten mä edes tarvis. Enkä mä tarvikkaan tätä. Ja sitten, no joo, nyt sitten. Nyt. Smash Rod loppu tästä jaksosta ja nyt aletaan Soccer Rollin pelaamaan. No niin. Nyt lähtee Soccer Rolli. Ja tää on ihan maailmanluokan peli. Te varmasti kyllä huomaatte, että kuinka hyvä peli tää on. Mä voitan tämän pelin. Mä oon siniset, eli nää oikeinpuolimaiset. Ja jos nää nyt ei vaan omaa tekisi, niin mä olisin aika tyytyväinen. No niin, hypätkää. Eteenpäin. Eteenpäin, kiitos. Eteenpäin, eikä suoraan eteen. Eikä mihinkään. Voidaan pelata. Ja koripallolla lähdetään sitten pelaamaan. Ja nyt on paikka. Ja sieltä tulee peli 1-1. No uusi kieli 1-1. Mene! Ei tarvitse mitään triplapäkkejä vetää, kun voi vaan vetää sen pallon sinne maaliin. On tääkin kyllä. Mä surkeita peliä nää pelaa kyllä, mitä mä oon koskaan itteni nähnytkään. No niin, nyt sit toi puskee omiin. Noin, näin just. Hypätkää nyt. No niin. Pistetään. No niin, nyt hyppää yli. No niin, nyt siellä lepää kyllä. Pallo ei ole kokonaan maalissa, mutta maalissa se on kuitenkin. Ja nyt tulee, kato, oi puskee komiin, ei ihan, ja nytkaan, ei. No niin, ja toi yksi sitten hyppää tuonne taakse. Nyt ajatte voitatte tämän pelin. Soccer on historiallinen peli. Perinteitä täynnä oleva peli, niin teidän täytyy voittaa tää peli. Ai, kuinka hieno peli. Nyt sä hyppäät noin puske, nyt mene. Hyppää, jes, no huono pusku suoraan ylärimaan ja sitä. Oi mustien rajojen, jota ei ole nähty sitten vuodesta 1883. Hyppää, voi. Hyvä ainakin estit, että noi ei voisi. Toi, se päästä aika hyvin tuon tilan. Nyt noi. No, mulla on maailmanluokan puolustus tällä joukkueella. Katsokaa nyt kuinka hyvä puolustus. Noin hypätään siihen eteen, että toinen ei pääse ja sitten noin hypätään ton puolelle ja sitten toi hyppää tolle ja toi vetää omaa päästä hypätään pois edestä noin, että tehdään maali. Tactical. Yes. Tactical. Ja nyt tulee tästä pelistä tulee voitto. Aina kun mä johan. Mä oon aika monta kertaa hävinnyt Soccerille, mä oon pelannut aikaisemminkin aika monta peliä. Mä oon hävinnyt melkein aina, että tää on aika historiallinen voitto. Mä oon kai 5 kertaa voittanut. Mä oon pelannut varmaan 100 ottelua. Älä sano. Nyt sä hyppäät siihen palloon, noin. Nyt sä hypätkää nyt siihen palloon, onko se niin vaikeeta. Ja sieltä tulee tuplapäkki tuuletuksena, vai mikä siinä oli tuuletuksena. Ja nyt hypätkää, niin peli 6-4. Siitä ei. Tulisi mahikset siitä puskekaa läpi. Pitää puskea yksin läpi. Tässä ei paljon syötellä kannata. No niin, joi. Sieltä tulee maalia peli 6-4. Ja minä voitan tietysti. Ja uutta peliä mä en tietenkään jaksa pelata nyt tässä. Siis tästä uutta peliä tätä. Mutta tämä video oli tässä, mutta ihan sekunnin kuluttua tulee. Siis tämän videon jälkeen tulee tietysti aivan sekunnin kuluttua Agario, toinen osa. Ja ekassa pelissä mä pelasin huonosti, siis eka kerralla kun mä pelasin Agario. Se eka peli, niin se meni aivan suoraan sanoen päälaillansa, mutta nyt mä pelaan paremmin kuin viimeksi. Ruvitaanko näin? Kiitos, varmasti hieno video, mutta